Juna liian pilli ilmojovisi. Ilmojovisi rautakylki kukko kiskoloilla kisi lentävä kalakukko. Hyvää päivää. Olisiko herralle hetki aikaa osallistua eurooppalaisten korkeakoulujen väliseen tunneilututkimukseen? World and all day and all night and everything he sees is just blue like him inside and outside. Blue his house with a blue little window and a blue Corvette and everything. Results from Helsinki or from Lappeenranta, but the average was 80 points. Nobody to listen. I'm blue, da-ba-dee, da-ba-die, da-ba-dee, da-ba-die, da-ba-dee, da-ba-die, da-ba-dee, da-ba-die, da-ba-dee. Ihania possuja. Da-ba-dee, da-ba-die. I'm blue, da-ba-dee, da-ba-die, da-ba-dee, da-ba-die, da-ba-dee, da-ba-die, da-ba-dee, da-ba-die, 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 da-ba-dee. Suomalainen fani. I have a blue house with a blue window. Blue is the color I bought when I went. Teekkari vapun jälkeen. Teekkari töissä. Teekkari. I have a girlfriend and she is so blue. Blue are the people here that walk around. Blue like my Corvette, it's in and outside. Blue are the words I say and what I think. Taasko näitä Blue are the teekkareita? feelings that live inside me. I'm blue, da-ba-dee, da-ba-die, da-ba-dee, da-ba-die, da-ba-dee, da-ba-die, da-ba-dee, da-ba-die, da-ba-dee. Erinomaista. Ei mulla jättöä. Nyt me ollaan varmaankin siitä, että kuopilaiset oikein nostaa tätä tunneälykkyyttä. Okei. Ja Candy? The diploma as a prize. Oliko hauskaa? Joo, tossa. Hyvä. Hei, otetaan. On sika kunnossa, sika kuntoilee useasti. Ja voiman tunnossa, nousee saparo innokkaasti. Uusi laite tätä varten, elektromagneettinen liivi, joka mittaa ihmisen luontaista geneettistä perimää altistus sika-influenssalle. Ja tosiaan huomenna alkaa rokotukset ja riskiryhmät on kartoitettu. Eli tähän kuuluu ensin tämä liivitesti ja sen jälkeen täydentävät kysymykset. Ihan nopeasti, jos voidaan lukea liiviä päälle. Mistä te olette? No, täältä European Institute of Influence Research. Eli Pysy ilon jakajana. Onko sulle tää sika-influenssa ja muutenkin tämmöiset influenssavirukset kuinka tuttuja ennestään? Ainakin se, että hyvin tarttuu. Hyvin tarttuu. Eli niissähän on pari pintaproteiinia, jotka niinku oleellisesti vaikuttaa siihen, miten ne kiinnittyy sun omien solujen ja proteiinien reseptoreihin. Alkaa monistaa sitä DNAta. tuntuuko mitään liivissä? Se pitäisi. Kärisi. Mitäs sulla, kun tuut yleensä ulkoa sisälle, niin onko tapana pestä kädet? Ei. Entä pesitkö kädet usein aina ennen ruokailua? Ei ole käsidesiä ollut käytössä viime aikoina. Ei siinä vikana. Joo, tosiaan. Tossa näyttäisi olevan aika paljonkin tätä altistusta, että itseäni ainakin rupesi jännittää sen verran, että Toi punainen käyrä näyttää kyllä mun mielestä siltä, että siis sulla on todella korkea riski altistua teekkarijäyrälle. Varsinkin tamperelaisten teekkaria. Tähän henkeen kuuluvasti vanukas ja askarteluohjeet, miten tästä vanukaspurkista saataisiin sikapossukuona. Vielä vähän karkkia mukaan. Mitä mieltä olitte? Oliko yhtään uskottavaa? Tää sika-influenssa on pistänyt kyllä päätiin pyörälle, sitä uskoo ihan mitä vaan. Eli ajanut
tarkoituksena on pysyä siellä alle 1,5 metrin korkeudessa ja suojata päätä ilmavirtoja näitä liikkuu mahdollisimman matalana ja hitaasti. Ja sitten kun tulee näitä tuunasymboloivia viruspartikkeleita, niin sitten kumarrataan toiseen suuntaan, että se partikkelit. Go, go! Go, Johnny, go! Go, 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 Johnny, go! Go, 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 Johnny, go! Go, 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 Johnny, go! Tämä on vielä viimeinen keskeinen kysymys, että onko teillä taipumusta sikailla usein? Joo. On. Yhdistän jollekin. No, ootteko te miettinyt, että mitä oikeasti tapahtuu, kun miljoonat ihmiset yhtä aikaa poppaavat ilmaa? Oikeastaan se ei vielä mitään, että poppaavat ilmaa, vaan tulevat alas. Onko oikeasti odotettavissa? Kyllä, eli nämä kaupungit, mitä me ollaan vallittu, eli muun muassa Sydney, Moskova, Kuopio, Jakarta ja niin edespäin, ovat tarkkaan valituissa geostaattisissa pisteissä. Ja sitten näiden geostaattisten ja geostaattisten pisteiden resultanttivektoreiden yhteisvaikutuksena saamme sitten maan kurssia vaihtumaan hieman. Näillä geostaattisilla kohteilla voimme vaikuttaa maapallon kiertorataan ja estää ilmastonmuutoksen. No niin, N, Y, T, nyt, 1, N, Y, T, nyt, 2, N, Y, T, nyt, 3. Ottakaa soitan ja kysyn, että onko maapallo muuttanut kurssia. Ikävä kyllä emme hyppineet tarpeeksi kovaa, mutta vaikuttaa siltä, että Kuopiossa on ihmisiä, jotka ovat kiinnostuneet ilmastonmuutoksesta ja vaikuttaa siltä, että saimme noin 30 ihmistä osallistumaan Tampereen tuotantotalouden kilta-indeksin teekkarijäynään. Kiitokset kaikille osallistuneille. Tulkaa hakemaan lisää mehua ja piparia täältä edestä. Tämä oli se just, mistä Kauhanen puhui, että tämä ei ikinä voisi toimia. Eli täällä on teekkarijäynäämisen Suomen mestaruuskisat menossa, ja tämä oli kolmas meidän jäynäistä. No miksi tällaisen tempauksen järjestitte? Eli tämän vuoden teemana oli sosiaalisten medioiden mahti, ja tämä oli meidän teemajäynä, ja me sosiaalisten medioiden avulla yritettiin saada ihmisiä mahdollisimman paljon paikalle, muun muassa keskustelupalstalla, Facebookin ryhmillä ja kaikilla tällaisilla. Joo. Ja sitten me haluttiin yhdistää se joku ajankohtainen aihe, tässä tapauksessa ilmastonmuutos. Ja tämä juurikin korostaa tätä sosiaalisten medioiden mahtia, koska tämä tuli muun muassa Radio Suomesta tuli livenä ulos tässä 20 yli. Tämä on ollut usealla keskustelupalstalla, Facebookissa, kaikissa tällaisissa mahdollisissa, niin ihmiset, että miten helposti ihmiset uskovat sitten todeksi, ja se on sosiaalisten medioiden mahtia. Jonna liian pilli ilmojovisi, rautakylki kukko, kiskoloilla kisi, lentävä kalakukko. Kaikki sinne juksi kummotti mehtää, eipähän se toki jättänä kettä, lentävä kalakukko. Jonna liian pilli ilmojovisi. Mitä possu sanoo? Kaikki sinne juksi kummotti. Mitä pikkupossu sanoo? Mitä pikkupossu sanoo? Mitä pikkupossu sanoo? Sen setä teurastaa. Ja jos sitten kello 17 aikaan tuntuu siltä, että ympäristössä talot tärisevät ja kerrostalot, pilvenpiirteet, joita tälläkin, no ei vielä ihan, mutta kuitenkin korkeat talot huojuvat, niin kyse on vain siitä, että ympäri maailmaa miljoonan ihmiset
putoat yhtä aikaa. Kyllä, eli ihmiset siinä kohtaa huolehtivat ympäristöstä, ne yrittävät luoda meille yhdessä parempaa tulevaisuutta. Kiitos. Kyllä!